Sisäilman laatu ei meillä edes toimistotyöpaikoilla ole kiitettävää luokkaa. Hyvä, että saa edes välttävän tai keskihyvän tuloksen. Meillä on myös toimialoja, joissa sisäilman laatu ei edes saa tätä välttävää arvosanaa, ja sellaisia valitettavasti löytyy liian usein koulujen, päiväkotien, sairaaloiden, työpaikkojen sisätiloista. Tällainen asennemuutos on kyllä nyt tapahtumassa ainakin. Kiinteistörakennusala ja terveyspuoli lähtee yhdessä miettimään eri toimialojen tilaratkaisuja. Kun terveydenhuollon ammattilainen tarkastelee tiloja ja niiden suunnittelua ja niiden käytettävyyttä, niin emme ole tulossa pelkästään sinne vain ongelmista valittamaan ja kiusaa tekemään, vaan ihan aidosti yhdessä miettimään, että voisivatko nämä tilat paremmin palvella ihmistä ja toimintoja. Meillä on tutkimusnäyttöä siitä, että silloin kun prosessien osaajat eli tekijät ovat suunnittelemassa prosessien tiloja, niin lopputulos on parempi. Jos terveydentutkijana tutkija toteaa, että hyppii innosta tasajalkaa täällä, niin se kuvastaa sitä uutta avausta, missä me ollaan. Me ollaan tultu leikkaussaleista ja lääkäreiden tutkimushuoneesta nyt stetoskoopin etäisyydeltä pöydästä niin ihan ulos. Me ollaan tultu kiinteistösuunnittelun rakentamiseen, joka on huikea avenue niin kuin lähteä tätä asiaa miettimään sillä tavalla, että voisiko se oikeasti johtaa siihen, että suunnittelun ammattilaiset ja rakentamisen ammattilaiset lähtee yhdessä meidän kanssa ennakolta miettimään tiloja ihmistä varten, eikä niin päin, että on jotain tehty jo ja se on osoittautunut huonoksi tai kohtalokkaaksi tilan käyttäjälle. Nyt Suomessa täytyy luoda innovaatioita, joilla varmistetaan sairaan hyviä tiloja ja ratkaisuja. Jos suomalainen rakentaminen onnistuu tuomaan sinne informaatioteknologian viimeisimpiä kehityksen tuloksia ja ottamaan vielä tämän huipputeknologian oheen tämän pehmeän kosketuksen, eli ihmistä ymmärtävän tulokulman, käyttäjälähtöisyyden, osallistavan suunnittelun, lopputuloksena on hyvinvointia tukeva tila, joka innovaationa mielestäni on sellainen, jota ei kukaan ole vielä oivaltanut riittävän hyvin. Minusta tämä on innovaationa sellainen, joka kannattaa testata, ja näkisin sen suomalaiselle kiinteistörakennusalan viennille aivan huikeaksi mahdollisuudeksi. Ei niin päin, että me menemme Harvardiin katsomaan, vaan jota Harvardin yliopistosta tutkijat innolla tulevat katsomaan ja opiskelemaan. Tämä on unelma, jota kohti ainakin itse haluaisi olla menemässä.